Tässä on meidän koulu. Tässä on meidän ryhmä. Meidän ryhmässä on monenlaisia tyyppejä ja niillä on monenlaisia ajatuksia. Toisilla on enemmän huolia ja murheita kuin toisilla. Opetas ehkä pohtii, miten saisi piettyä yllä meidän ryhmän hyvää ilmapiiriä tai autettua jotakin opiskelijaa. Tietääkö hän nää, että meidän koulussa on kuraattori ja psykologi, jotka vois auttaa? Ne tekee töitä koko koulun, luokkien ja ryhmien ja meidän opiskelijoiden kanssa. Ne kuraattori ja psykologi on osa meidän koulun opiskeluhuoltoryhmää. Siellä opiskeluhuoltoryhmässä mietitään koko koulun asioita ja sitä, miten me pidetään huolta siitä, että meillä kaikilla on täällä hyvä olla. Siellä ryhmässä käydään läpi niiden kyselyiden tuloksia, mihin mekin opiskelijat ollaan vastattu. Ja sitten siellä suunnitellaan erilaisia yhteisiä juttuja meidän kaikkien hyväksi. Niiden juttujen avulla me jaksetaan opiskella ja viihdytään koulussa paremmin. Siellä mietitään myös, että miten kiusaamista voitaisiin vähentää. Siellä käydään myös läpi, milloin järjestetään hyvinvointiviikkoja koko koululle ja milloin pidetään vanhempainiltoja. Joskus mietitään, miten kodin ja koulun välistä yhteistyötä voitaisiin parantaa. Psykologi ja kuraattori voi opiskelijahuoltoryhmän ideoiden kautta alkaa järjestämään koululle vaikka hyvinvointitapahtumaa tai johonkin teemaan, vaikka ajankäyttöön liittyvää oppituntia. Usein kuraattori ja psykologi voi pitää vaikka ryhmätoimintaa esim. Niille, joita jännittää. Koululla järjestettävän toiminnan lisäksi joskus ope voi kysyä suoraan koulussakin apua kuraattorilta tai psykologilta tai vaikka molemmilta. Sitten ne voi yhdessä pohtia, mitä ne vois tehdä. Sun pitää olla tietoinen, jos sun asioista puhutaan. Se lukee ihan laissa. Ope, kuraattori ja psykologi voi vaikka järjestää yhdessä sun ja myös sun vanhempien kanssa semmoisen porukan, jossa pohditaan yhdessä sitä huolta ja mietitään, mitä sille voitaisiin tehdä. Tämmöistä ryhmää sanotaan laissa yksilökohtaiseksi monialaiseksi asiantuntijaryhmäksi ja se tarkoittaa sitä, miten eri ihmiset voi olla yhdessä sun tukena. Tää on kuitenkin sulle aina vapaaehtoista. Voi käydä myös niin, että haluat itse omaa keskusteluaikaa kuraattorin tai psykologin kanssa. Tai kaveri tai vaikka sun vanhemmat voi olla huolissaan susta. Kuraattoriin tai psykologiin voi olla yhteydessä soittamalla, tekstaamalla tai laittamalla Vilma-viestiä. Jos sä itse tai joku muu on yhteydessä sun asioissa, voidaan sun asiaa ratkaista myös kahden kesken kuraattorin tai psykologin kanssa. Käynnit on aina maksuttomia, luottamuksellisia ja vapaaehtoisia. Mutta kyllä se kannattaa, jos siltä tuntuu. Käynneistä sovitaan aina sun kanssa erikseen. Joskus voi olla tarve käydä pari kertaa ja joskus tarvii käydä vähän useammin. Aina se jutteleminen ei ole niin helppoa, mutta kuraattorilla ja psykologilla on menetelmiä, mitä voidaan käyttää samalla. Joskus jos oppiminen tai keskittyminen koulussa on vaikeaa, niin käynnillä voidaan selvittää, millä sitä oppimista voisi helpottaa. Tärkeintä juttelussa on se, että pääset helpottamaan sun omaa kuormaa, että olo helpottuu ja että sun opiskelu etenisi kaikesta huolimatta. Joskus kuraattori tai psykologi ohjaa sut toiseen palveluun, jos näyttää siltä, että hyötyisit siitä paremmin. Niitä vaihtoehtoja on useampia. Esimerkiksi ohjauspaikka voi olla terveyspalvelut, sossupalvelut, päihdepalvelut, nuorisotyö tai vaikka harrastustoiminta. Tiesitkö nää muuten, että kuraattorin ja psykologin työ perustuu oppilas- ja opiskelijahuoltolakiin? Se määrittelee, miten psykologi ja kuraattori tekee koululla työtä. Jos sua joskus mietityttää tai huolettaa, niin älä jää yksin. Mikä ei ole niin pieni asia, etteikö kannata ottaa yhteyttä. Mietitään yhdessä. Pidetään myös yhdessä toisistamme huolta. Kuraattorin ja psykologin yhteystiedot löydät oman oppilaitoksen nettisivuilta.